Mä luulen, että se oli Treyarch. Treyarch teki PO2. Niin, teki. Meillä on PO1. Treyarch ei enää tee. Miksei? No koska tuli Sleppi-hammari, siitä tuli joku saatana paska. Minä en ostan enää mitään stablia. Ehkä iso. Ostan mä se, jos tulee seuraava Black Ops, niin ostan varmaan, mutta... En varmana osta. Varmaan. Minä ostan Kodinelosen. Sano, että se on hyvä. Minä olen ollut se joskus. Minä olen sen kuinka paljon pelaa. On siinä muutamat päivät. Ja vittu. Kun mä saan enemmän Black Ops 2 vai MP3. Mä oon MPS. En tiedä, en ole seuraa. Kun monet kyllästi Black Ops. Eilen oli pelannut joskus päiväaikaan, niin oli jo 40 000 pelaajaa oli ja 44 000 ja 50 000 oli onlinessa. Niinku niitä pelaajia. Mikä kenttä? Subbesi. Niin näytti vaan Ouvelta täältä näistä. Lepä hyvin. Oikeesti vai? Oikeesti. Tee videot. Ne aina olla huonosti, jos mä teen videot. Siis aina menee huonosti, jos tee just videot. Tää alkaa lakimaan kohta, kun menee näin hyvin. Viimeksi kun on ihan saatana hyvin, sitten sillä vaan heti lakimaan. Vittu! Oli tuossa tuo ja oli... Miksi sehän viimeksi oli tuolla? En tiedä, se ei edes olisi kuullut, vaikka se olisi räjähtänyt. Jos tuossa on niinku Claymore ja sä räjätät se sitä takkaan, niin sieltä kuolee, mutta jos oot siinä eessä, niin kuolee. Alkupa mennä. Ja Bouncing petty. Nää voit... Niin nää meet niinku maahan, niin se ei tee sulle yhtään damagea. Vittu, se lähtee mulle. Miksi nää käytetään onko tää nimi Falton väri? NV3 A. Toisiksi hankali hankki. Mikä on vaikea? Tämä on tämän pelin kulta. Tää on minusta ei oo hieno tässä pelissä, mutta ilman väriä on hieno. NV3 on ehkä kulta tai sitten pumea. Tässä on ilman väri. Tykkään mistä. Tämä on vaan laittu jostakin syystä. Vähän tämppäreet. Jep. Niitä on helppo tappaa, mutta sitten on ärsyttävää, kun niitä ei... Jos niin juokset, vaikka näet kartassa jonkun juoksussa luokse. Mitä? Pikkusen lagiitti. Jep. Miten se meni se pikkuraavalaa? Kakkali. Mulle uusi, mun pyörii vaan päässä. No joo, alako... No. Alako lakimaan nyt? Nyt se alako saada. Miksi se juokset? Mä katson kiinni. Kuoli yhdestä panoksesta. Taas vähän lakiit ampuutusta. Mikä? Onks se tälältä? Se mun Niin. maitorähkä mansikka keitto. Oliko hyvä? Oli. Maitorähkä on se jo. Tuolta on kyllä jätkä kummiskin. Sanna. Vitsi heitti stuki. Eikö ei tuolla vaan heittää stukia, luulet, että se oli selti. Ainakin se osuu minua. Jaa, mä annas johon aika. Mitä? Siitä nunnu pystyi käsiin. Mä en tiedä, se sai tuon... En tiedä.
sit se alkaa se häviä. Eikö niin kaikki meidän puhuminen kuuluu tässä näköisesti? Pitää ottaa mussi. Kuuluu. Kuuluu. Hehe. Mutta missä sulla on mikki? Tässä konnessa. Sisäänrakennus. Linkla. Vähän hermostuin sinne. Siis meikällä oli eilen, pelasin MS, mulla oli 15 ja 4. Meni vähän hermot, oli vähän ajan päästä 15 ja 24. Aina kun alkaa ärsyttämään, niin alkaa menemään vaan paljon huonommista. Mulla oli 20 kuoleman DSikin. Meni hermot ja liivat ja hakkasin vessaan. Jaatas Riatka, olipa hyvää pelaa. Kyllä vessaan, meni hermot. Siellä oli varmaan 5 semmoista jätkää, jotka meni parretilla vaan nousi, kun pelaa. Meni Voi hyvänen aika! Sanotaan, Ei. Crazy. Niin. Voi Matti mulla. Hermostui. Kun me ilmoitin, että Miffikin tulee. Älä hermostu, voi Matti mulla. Onko ne yli 20? No. Ollaan näillä, niin tulee vielä. Mulla on lauta, mä sanon, että tää mennään nyt tää muodisuutta. Minä olin kerran, kun oli 600 ja niin 1200. No sit riippuis tuo elät riksottaa, mutta ei se aina. Silloin tuo myös tuo Tanolla on tuosta nuo ekana eikä. Kyllä 3. Tuo viimeinen 3. Sinä tapet. Kuusta puoleleissa. Ja voi vittu. Paljon sulla on? 20 ja 22. Nyt saa vaan plussaa. Nyt se voitti. 24. Ei nyt. Yritän hengiseltä saattaa. Plussalla. Voisin vaan. Load. Nyt 3. Pistämään. Laitakin. Mitä? Laitakin.